Marinko. Paisos jatkaa. Minuutti ensimmäistä jatkoerää jäljellä. Suomi johtaa 4 pistettä otettavana kiinni. Virhe. 50 pelaaja Jeremy Price. 4. henkilökohtainen virhe. Fourth personal foul. Kaksi vapaa heittoa. Viimalla Mikko Koivisto. Henkilökohtainen virhe, third personal foul. Tilanteesta 2 vapaa heittoa. Zeno Vivo. Ensimmäinen oli. Walker riistää vallan.
kautta tämä ottelu päättyy Joensuun Katajan voittoon 85-88.